parasta Hinausautakeskuksella on kyllä porukka, työkaverit. Täällä on rönsyilevää, hyvää huumoria ja sit kun on vakava paikka, niin otetaan asiat vakavasti. Sit kun on se huumoripaikka, niin se huumori on ihan kohdallaan. Joo, käydään tällä rastilla vähän hinaustekniikoita ja vastataan autoa kyytiin ja katsotaan vähän mistä niitä uskaltaa ja kannattaa vetää ja millaisilla välineillä. Hinaustokeskus on hyvä yhteisöllinen paikka olla töissä. Hyvä tiimi, hyvä porukka, minkä kanssa tehdä töitä. Tietää, että ikinä ei joudu yksin tekemään. Tietää, että aina on apua tarjolla. Aina löytyy tukea asioiden hoitamiseen. Me käydään hieman läpi kaikkien lempiasiaa, ovien avaamista, tiirikointia, sitä ideologiaa, että miten ne toimii, miten luetaan eri skaaloja. Että siinä tulee myös vastaan sitten tietotaito eri merkkiä mallikohtaisten kanssa ja tietenkin lukkojen kuluneisuus ja tukkoisuus, mitkä vaikuttaa siihen tiirikointihommaan. Työpaikkana tämä on hyvin vaihtelevaa ja erilaisia päiviä ja ei ole kahta samanlaista päivää ja vauhtia on ja kaikki tehdään ilolla ja asiakaspalveluhenkisyydellä. Kun vedetään autoa lavalle, jos on lähimmät renkaat jumissa tai takarenkaat jumissa tai kääntyvät käännettynä jumissa ja mistä vedetään ja miksi. Hinausautokeskuse töökoht on hästi sõbralik. Nad võtavad sind hästi vastu. Töökaaslased on hästi mugavad. Me hoiame üksteisega kokku, räägime asjadest läbi. Ja kui on probleeme, saavad need lahendatud. Ja meil on kindlasti töökohti veel pakkuda, et hinausautokeskus.fi ja siellä on rekryauto. Mä oon Hinausautokeskuksella töissä ja täällä on todella kiva olla. Täällä on todella hyvä työkaveri. Koskaan ei samanlaista päivää näe ja täällä on hyvä tsemppi. Täällähän on oikein lepposaa olla töissä. Että hyvä porukka ja rentoa työntekoa ja sopivasti huumoria joukossa ja tukea saa tarvittaessa kaikilta kun kysyy vaan ei tässä tarvitse muuta kuin kehuja jaella näille kaikille täällä vaan tasapuolisesti, että Kakkosen Pasikin on kyllä hyvä jätkä. Se on tuolla noin. Tämä on iso ryhmähenkinen porukka, täällä on kaikki samanhenkisiä. Keskustelu pääsee hyvin paljon aina työasioihin ja työkokemuksiin, niistä lähdetään aina yhdessä skarppaamaan ja kokemaan niitä ratkaisuja niihin ongelmiin, mitä on aikaisemmin ollut tien päällä. Tämä on semmoinen oikein yhtenäishenkinen porukka. Oisinko 10 vuotta ollut töissä, jos ei viihtyisi? Välillä voi olla ilmapiiri vähän ehkä liian veljellinen työnantajaksi. Mutta sitten se on samalla kans rikkaus, että kaikki ei ole niin tiukkaa, vaan sitä on sitä veljellisyyttä. Ja huumori menee siinä sitten käsi kädessä. Huumori on aina läsnä kaikessa. Puhuis kehu, että ajoi justiinsa Rottweileria niin pahasti, että meni rengaskin perkele siinä samalla. Mistähän sen? Mun piti vaan vääntää Tamperetta tässä. Harvoin harmittaa tulla töihin, kun tietää, että siellä on, jos ei hallilla, niin ainakin linjan päässä hyviä äijiä.